Meillä on täällä XAMKin haastattelussa nyt Tommi Kyyrä, joka on Emma Gaalan vastaava tuottaja, sekä Noora, joka toimii tiedottajana. Eli siis ihan lähdetään Emma Gaalassa, kun olette suunnittelemaan, niin mitä silloin tapahtuu? No ihan aikaksi käydään, tietysti selvitetään tällaisia kuin tapahtumapaikka ja ajankohta. Ja sitten sen jälkeen lähdetään sit miettimään tarkemmin, mitä siellä tehdään. Sitten ruvetaan katsomaan esiintyjiä ja selvitetään, että tarvitsisi tehdä ehdokassarjoihin jotain muutoksia. Keskustellaan niistä, pavataan ehdokasasettelu. Keskustellaan tietysti siitä, kuka hoitaa televisioinnin ja kuka siellä on ohjaajana ja kuka toimii visuaalisena suunnittelijana. Sitten jossain vaiheessa pikkuhiljaa päästään kohti niitä itse ehdokkuuksia ja sitten muun muassa tämän ehdokkaiden julkistuspäivämäärän asettamista. Ja sitten etsitään sille paikka ja sitten Noora rupeaa jossain kohtaa tiedottamaan näistä ja tekemään tätä niin kuin pakkaa, mikä tähän liittyy. Että täällähän on meitä, täällä on varmaan ollut meidän puolet tässä ehdokkaiden julkistustilaisuudessa kaikkiaan toistakymmentä ihmistä duunissa. Ja meitä on 94 artistia ja sitten kun tulee heidän edustajat siihen lisäksi ja sitten TV-tuotantoyhtiö on tehnyt tuon showreelin ja sitten ollaan tarkisteltu näitä erilaisia tietoja ja tarkistellaan edelleenkin, kun siellä on näkemyksiä siitä, että näkemyseroja, että onko oikein ja saattaa olla jotain kirjoitusvirheitä ja muuta. Mutta kyllä tässä on aika paljon jo ehditty tekemään. Kyllä. Miten sitten ihan tiedotuksellisesti, kun saatte päivämäärät tietoon, niin miten lähdette jakamaan niitä? Kuinka aikaisin? Esimerkiksi lipun myynnit ja tiedotukset, että ihmiset voivat ottaa kalenteriin. Kyllä me aika aikaisin alkaa. Lähdettiinkö me tänä vuonna elosyyskuussa? En muista kyllä ulkoilta, mutta melko varhaisessa vaiheessa kyllä, sit kun se paikka on tiedossa, niin kerrotaan ja avataan lipun myynti ja muutamia ensimmäisiä esiintyjiä sitten kerrotaan jo ennen kuin on ehdokkaatkaan selvillä. Ja taisi olla lokakuun puolivälissä, kun oli ekat kamppikset niin kuin tänä vuonna. Okay. Julkistus ehkä, olisiko se ollut syyskuussa peräti? En ole ihan varma, mutta joo. Kyllä. Eli iso on projekti aina joka vuosi. On, joo. Onko siellä erityisesti jotain, mitä te odotatte aina Emman Gaalassa? Joku tietty juttu, joka on itselle erityisen tärkeä? Vai onko se koko homma? No mulle ainakin on tärkeää jotenkin niin kuin noi ehdokkuudet ja tavallaan niistä niin kuin ehdokkaille tuleva riemu. Ja on tosi hienoa, että niin kuin musiikin tekijöitä ja artisteja noteerataan ja he saa tämmöisen julkisen tunnustuksen. Niin se on niin kuin siis sekä ehdokkuudet että voitot, niin ne on musta hienoja. Kyllä. Niin sehän tässä on varmaan, sen takiahan Emmaa järjestetään, että saadaan nostettua esiin niitä ehdokkaita ja sitä niin kuin kotimaista äänitemusiikkia ja tavallaan niitä onnistumisia ja sit, jota voidaan sitten siellä niin kuin gaalas palkita. Mutta tavallaan tähän ehdokkaiden julkistukseenhan tämä nyt jossain määrin tämä koko syksy nyt ikään kuin kulminoituu. Sitten sen jälkeen alkaa sitten sit se itse niin kuin gaalaan tähtääminen. Kyllä. Ja siinä on sitten taas niin kuin eri tavalla se tiedottamista. Mutta Noorahan tässä on tehnyt hirveän ison duunin nyt siihen, että hän on kontaktoinut kaikki nuo mediat. Ja meillähän oli tänään, niin kuin täällä näkyy, täällä on usein perät kuvausseiniä, niin oli aikataulutettu osa haastatteluista. Ja aikamoinen palapeli, kun sitä lähtee rakentamaan. Ja täällä on ollut tiettyjä ehdokkaat, kenellä on ollut paljon ehdokkuuksia, kenellä ymmärtääkseni onnekkaasti sattui silleen, että on tyyli ainut vapaa päivä, mitä heillä on ollut tässä näin lähikuukausina. Kyllä. Ja siis ihan puhtaasti viestinnällisesti, niin tämä julkistuspäivähän on tavallaan isompi homma kuin se itse gaalapäivä. Kyllä. Niin täällä on enemmän tätä. Niin. Ja tavallaan aikatauluttamista ja sen selvittämistä, että ketkä ehdokkaat pääsee paikalle ja koordinoimista, että kuka milloinkin mihinkin. Kyllä. Jees, hei, kiitos paljon ja vielä meidän opiskelijoidenkin puolesta. Kiitos, että saadaan olla mukana teidän kanssa tekemässä. Kiitos, kiva kun olette. Kiitos. Kiitos. Hyvä.